Elle représente la Finlande, Julia Turkila. Aurinkoista torstai-iltapäivää ja tervetuloa tänäänkin taitoluistelun maailmanmestaruuskilpailujen pariin. Suomen lippu liehuu Nitsan messuareenalla ja jäälle liukuu 17-vuotias Helsingin luistelijoiden ja Suomen Julia Turkkila. Tarja Sipilän valmennettava uransa toisissa maailmanmestaruuskilpailuissa. Naisten lyhyt ohjelmakilpailu pyörähtää näin käyntiin. Mukana kaksi suomalaisnaista, toinen Alisa Mikonsaari, vuorossa hetken kuluttua. Kiira Korven tilanteen tiedämme. Jalkavaivat estivät tällä kertaa osallistumisen, mutta yhdessä Anu-Liisa Huotilan kanssa seuraamme suurella mielenkiinnolla Julian luistelua. Julia Turkkila on käynyt läpi jälleen aika rankan kauden. Kaikki arvokilpailut, myös junioreiden maailmanmestaruuskilpailut. Ja tämä MM-kisa on hänen kisakautensa viimeinen kilpailu, toivottavasti onnekkain. Kolmoistulppi on hänen hyppyyhdistelmänsä. Kolme hyppyelementtiä tässä lyhytohjelmassa on pakollisia. Yksi kolmoishyppy ja kaksoisaksel vielä siis tulossa. Nuoresta iästä huolimatta Julia on ehtinyt jo aikuisten arvokisoissa osoittaa olevansa kova kilpailija. Ja komeasti alkaa tämäkin lyhyt ohjelma. Kolmoissa alkoi tyylikkäästi yhdistävistä askelista ja sitten ensimmäinen kolmesta piruetista on hyppypiruetti. Julia on erittäin kypsä esiintyjä. Hänellä on kaunis liikekieli ja hyvä liuku. Ja nyt kaksoisaksel on kohdallaan. Tuo kaksoisaksel tuotti hieman vaikeuksia Euroopan mestaruuskilpailussa. Hänelle tuli yksöis, mutta ei tänään. Ja hyvin pyörii myös piruetit. Julian valtavan liikkuvat esteettiset asennot ovat edukseen. Hänellä on vahva tanssi-balettitausta ja se näkyy nyt kyllä jäällä upealla tavalla. Komeasti lähtee naisten kilpailu suomalaisnäkökulmasta liikkeelle. Todella eläytyy tänään tähän ohjelmaansa aivan 100-prosenttisesti. Huikea suoritus Julia. Terävät, vahvat siirtymät elementtien välillä ja sitten tullaan viimeiseen taivutuspiruettiin. Vau. Wow. Kyllä, vau. Wow. Menipä komeasti. Todella hieno luistelu jälleen aikuisten arvokisoissa. Viime vuonna MM-kisoissa debutanttina 20. Tämän vuoden Euroopan mestaruuskisoissa sijoitus 17. Viime vuonna peräti 15 silloin arvokisa debyytissään aikuisten tasolla. Ja kyllä hän täytti tänäänkin paikkansa suorastaan erinomaisesti. Hyppyelementeissä pientä semmoista epävarmuutta, mutta joka tapauksessa nyt se kaksoisakselkin meni. Kyllä. Ja hän tulee kyllä keräämään tästä kelpopisteet. Ja sanoisin, että nyt se työ, joka Tarja Sipilän kanssa on tehty nimenomaan näissä yksityiskohdissa, he ovat valtavasti työstäneet taivutuspiruettia, yhdistelmäpiruettia, kun ne on jääneet joskus kakkostasoille. Hän osaa todella nelostason piruetit. Tänään ne sujuivat, tänään kaikki oli kohdallaan. Tässä tuo hyvä kolmoistulppi yhdistelmä, lennokas, korkea hyppy. Tuo työ, joka on tehty rauhallisesti, nousujohteisesti,
tuotti kyllä tänään hedelmää. Loistava suoritus Julialta. Hypyn alastulo tuossa Salkovissa hieman hapuileva, totta kai siitä pienet vähennykset, mutta kyllä kokonaissaldo nousee komeaksi. Minun mielestäni myös tuo ilmaisullinen osuus, ilmaisupuoli, esittäminen, tasapainoinen latautuminen kaikkiin liikkeisiin oli aivan mahtavaa. Taistellen tuo kaksoisaksel tuli kyllä todella etupainoisesti ja hieman alas sisäterälle, josta se kääntyi ulkoterälle. Mutta hän pystyi sen kyllä siitä suoriutumaan. Piruetteista sen verran jo tulosmonitori kertoo, että sieltä tulee kaksi kertaa nelostasoa ja kerran kolmostason piruetti. Eli tuo työ on kyllä nyt todellakin onnistunut ja maksaa tässä takaisin. Ennätyspisteet tähän, niin hyvä tulee ja sitä kautta ollaan kyllä siinä tilanteessa, että hän ilman muuta jatkaa tästä lyhytohjelmasta myös sitten vapaa-ohjelmavaiheeseen. Kyllä, Julia on sellainen harjoittelija, että hän ei valita eikä pukise. Hän tekee työnsä tunnollisesti ja tänään se palkitaan. Ihan varmasti palkitaan. Hyvä. Ennätyspinnat 4775 ja tässä kohtaa toisena luistelijana kisan kärkeen. New season beast.